Pilasterijärjestelmässä käytetään Georg Fischerin Sanipex MT-komposiittiputkijärjestelmää. Sanipex MT-komposiittiputkijärjestelmä on peksi-alumiini-peksiputkisto, jossa käytetään lasikuituvahvisteisia PPSU-osia tai pronssivaluosia. Järjestelmän liitososat ovat täysaukkoisia, eli sisäpuolelle ei tule minkäänlaista tukiholkkia. Tämä mahdollistaa sen, että suunnittelussa voidaan jo valmiiksi suunnitella yhtä putkikokoa pienemmälle talokohtaiset putkistot. Pienemmästä putkikoosta on se hyöty, että pystytään alennetuilla kustannuksilla tekemään tasonnosto. Alennetut kustannukset tulee luonnollisesti siitä, että putkisto rakennetaan pienemmällä putkikoolla, jolloin putken hinta on halvempi, osien hinta on halvempi, asennuksen hinta on halvempi, se mahtuu pienempään tilaan, käyttää pienempiä kannakkeita ja eristystyön kustannus on matalampi. Toisaalta se tekee myös tasonnoston, koska nyt asuntoihin tulee kuuma vesi nopeammin ja kylmä vesi nopeammin. Eli kun avataan hana ja vesitilavuus putkessa on pienempi, asukas saa nopeammin kuuma ja kylmä veden käyttöön. Pienemmästä putkikoosta johtuen saavutetaan myös käytössä kustannussäästöjä. Koska asuntoon tuleva kylmä vesi ja kuuma vesi tulee nopeammin, vettä valutetaan vähemmän. Ja näin ollen viemäriin menevä energiamäärä on pienempi. Järjestelmän täysaukkoinen liitos on suunniteltu siten, että siellä ei ole lainkaan sakkapesiä. Sakkapesättömyys tekee putkistosta erityisen hygieenisen. Eli järjestelmässä ei ole bakteereille tilaa kasvaa, muun muassa legionella ja muut haitalliset bakteerikasvustot pysyy minimaalisena. Suomessa on valitettavasti useissa taloyhtiöissä todettu olevan legionellaa. Järjestelmä on hiljaisin markkinoilla oleva putkisto. Tyypillisesti kerrostaloasunnoissakin naapuri kun käy suihkussa, niin kuullaan putkiston kohina-äänet. Näitä kohina-ääniä ei käytännössä tule lainkaan. Käytännössä muoviputkisto on täysin korroosiovapaa. Eli voidaan olla varmoja siitä, että veden ominaisuudet ei syövytä putkistoa, eikä esimerkiksi kiihtynyt virtausnopeus ei aiheuta syöpymiä, kuten esimerkiksi kuparilla. Putkistojärjestelmä edustaa tyypillistä sveitsiläistä laatua, jossa kaikkiin komponentteihin, valittuihin rakenteisiin ja materiaaleihin on kiinnitetty erityistä huomiota ja järjestelmästä on tehty erittäin laadukas. Muun muassa kaikki liitososat koeponnistetaan tehtaalla ennen pakkaamista. Kaikki osat pakataan hygieenisesti, kaikki putken päät, osien päät on tulpattu ja osat vakuumipakataan, jotta vältytään osien likaantumiselta myös työmaaolosuhteissa. Putkisto Sanipex-järjestelmä on muun muassa Norjassa johtava talotekniikkaputkisto ja ensimmäinen, joka rupesi saamaan Norjassa vakuutusmaksuista alennusta puurakenteisissa taloissa.